Hello, hello. Tervetuloa Heineken Taste Buddiesiin. Mun nimi on Tuomas Toivonen. Tän homman juju on nyt siis se, että me otetaan 2 suunnittelijaa, lukitaan ne tonne konttiin, annetaan niille visuaalinen briefi, eli tämmönen jonkinnäköinen niinku suunnittelutehtävä. Ja sitten heidän täytyy löytää toisensa ja löytää tähän ratkaisu, joka on niinku tuote. Ja sitten tulee meidän superkuvittaja Parra, joka antaa tälle tuotteelle jonkinnäköisen niinku visuaalisen hahmon. Jufo Peltomaa, mikä fiilis ennen konttiin menoa? No mä heräsin aamulla, niin mulla oli semmosia lieviä perhosia vatsassa ja sitten siitä niinku se yltyi aikamoiseen semmoseen niinku paniikkiripuliin ja kouristuksiin ja sitten tuli vähän kuumeinen olo ja nyt kun mä tuun tänne, niin tää pahenee koko ajan, eli odotan kauhulla. Freeman, mikä fiilis ennen konttiin menoa? Hyvä fiilis, kesäinen, kesäpäivä, syntymäpäivä. Eiköhän oteta tää design briefi esiin ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Noniin, rumpu. Oho! Eli meillä on fillari ja sitten lumihiutale. Mitä teiltä tulee? Otetaan ihan niinku ensimmäiset reaktiot. Mä sillä aikaa niin ripustelen näitä tonne narulle. Niin, no mulla tulee se, fillari. koska kaikki nyt on niin fixed gear päissään, että ehkä tää voisi liittyä jotenkin myös siihen, plus että toi piirretty siihen styliin. Joo, täytyy funailla. Mulle tuli niinku semmonen mieleen tämmönen pakoväline lumivyörystä. Mutta toisaalta miten se tilanne on aika absurdi, että sä oot lähes Zygal karkuun lumivyöry. Mutta jos se olisi puhallottava fillari viimeisillä hengenvedoilla, pystyisi puhaltamaan sen ja sit polkemaan ylös itse asiassa 100 metriä lumipeitteen läpi. Onko teillä niinku fillari osa päivittäistä elämää ja onko se teille niinku tärkeä kulkuväline? Pystyisi niinku eläytymään tähän niinku lumen ja pyöräilyn? Pystyy, koska Suomessa esimerkiksi mä käytän kuitenkin Zygal kesällä joka päivä, mutta talvisin se on aika hankalaa, ei sitä tule tehty. Ei ole mitään lumiketjuja eikä muita, se on käytännössä Mission Impossible. Aika usein kesällä kaipaa niinku jäähdytystä. Et toisaalta jos ei ajattelisikaan, että se on niinku lumella ajava fillari, vaan se olisi niinku kesällä ajava fillari, joka tavallaan tarvitsee kylmyyttä, niin voitaisiko me siitä lähteä jotenkin miettimään tämmönen viilentävä. Tämä on invertti. Mä taas ajattelen, että jos tästä lähtee kelaa enemmänkin sitä kautta, että meillä on Zyga ja lumihiutale ja se tarkoittaa sitä, vaikka Suomessa että talvella halutaan Zygallä, että ennemminkin me tehtäisiin Suomeen jonkinnäköiset Zygaily-tunnelit. Niin, tuossa on muuten paljonkin järkeä, koska hiihtotunneleillehan saa järjettömän määrän tukea muun muassa keskustapuolueelta. Niin silloin me voitaisiin tavallaan niinku valehdella, että ne on noita hiihtotunneleita, mutta oikeasti ne olisi pyöräilytunneleita, niin silloin kaiken maailman Pekkariset tanssisi Hoosiannaa ja antaisi muutaman miljardin helposti tähän projektiin. Mulle tuli tällainen mieleen myöskin, että jos haluttaisiin tehdä murhia, eli tappaa ihmisiä, niin silloinhan usein todisteet on se, mistä pitäisi päästä eroon. Niin useinhan on puhuttu, että salamurhaajat tekisivät sen luodin jäästä ja ampuisi, niin silloin jääs ballisti siitä todisteita. Mutta jos me tehtäisiin fillari jäästä, niin silloinhan tavallaan se pakoajoneuvo ikään kuin hupenisi meidän alta juuri sopivasti ja jälkiä jättämättä. Ja jos tekisi murhan kesällä, niin kuin mun mielestä yleensä kannattaa tehdä murhat, niin silloin se tavallaan haihtuisi se todistevana hyvin nopeasti ja valheella olisi kerrankin pitkät jäljet. Ja nyt tavallaan Suomessa me eletään niinku aina jonnekin niinku me etelän miesten niinku fillareilla. Täällä yritetään sotkea meidän niinku oudoissa säät. Niin mikä olisi sellainen niinku suomalainen fillari-innovaatio, joka vaikka olisi niinku talvifillari, niin miten se, jos sitä kuvaillaan, niin mitä se teidän mielestä voisi siis, sisältää? Jos sä näet jonkun tuolla talvella Zygailevän, niin se ei ole just mikään fiksi tai ei edes jopo, vaan sitten ne on niitä sellaisia enemmän talvisotahenkisiä. Suomessa voitaisiin myöskin harkita niinku traktorin yhdistämistä fillariin, eli että tehtäisiin niinku traktorirenkaalla fillareita, niillä pärjäisi varmasti talvella, mutta todennäköisesti lihasvoimaa ei riittäisi niinku yhden ihmisen, niin silloin niistä pitäisi tehdä jotenkin semmosia tornimaisia tai Okei, hei, kiteyttäkää tää, me tuodaan
6 minuutin päästä Parra tänne, te joudutte briefaan sille, että mikä tää on tää teidän ratkaisu, ja sit Parra piirtää se. Sorry, Parra. So, please explain to Parra what he needs to draw. Well, first, could it be called a bike tractor? Easily. Easily. Bike tractor. A bike tractor. Like, Right. No, just bike tractor. Oh, bike tractor. A bike tractor. It has the Mustang lean in the style. It's Yeah. masculine and Yeah. like tough, and like track racing cars. Yeah. Like super tough looking, big back wheels. Drag, One, yeah, okay, smaller front wheel. Okay. Let's say like it's like a six pack. The people who are Maybe 8. wheeling, Maybe 8 because eight-pack, it's really whatever. hard. And one guy who's actually wheeling. I got a visual. Yeah. Okay, shall I start drawing it up? Yeah, Do I think you that'll be think? awesome. Okay, cool. Yeah. Mitä mieltä sä oot tosta teidän briefistä, minkä te saitte? Ihan mielenkiintoinen. Siis itse asiassa niin kuin järkevä briefi silleen, että jos tossa syntyisi jotain hyvää, mitä nyt syntyikin, niin silloin se on myös oikeasti toimiva idea, koska se on semmoinen, mikä varmasti on jokaisen sillä, että no, olisi ihan siistiä ajaa pyörää talvellakin. It was so hard to draw. Like, I started drawing, it looked like a car, and like the host said, "Oh, it's like a car," so I had to draw the guy on the bike there, and it's a funny thing. I don't know if it can be made for real though, but it was fun.